Yo, what's up? Hei, mitä äijä? Mitä? Tultiin laittaa jengi diääni, what's asiakkaat kunniaan, kaupat silti klousataan. Nyt hakkaa matkaa mittari, täält tulee myyntimestarin sektori. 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 Silloin kun sektorin sepät on in the house, niin kuka ei tuu kysy, et kuka tän mestan baus. Me tultiin tiedottaa, hälyn mestat maadottaa. Ei tarvi kenenkään olla enää pelo. Saa murta, turva, palo, turva, tärkeet kun meno on crazy. Pidetään sun himmasta huolta, se on daily. Ei daily sneaking, eikä daily dick pics. Pidetään sun huolta, et oot varmasti safety. Asiakkaat kunniaan, kaupat silti klousataan. Nyt hakkaa matkaa mittari, täält tulee myyntimestari. Sektori. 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 Tänään todellakin kaikki laittaa hälyt liikkuu sektorin sepillä. Eijät temput täällä piippuu niinku ei meillä on ruuti märkä. Meidän serätys kun koittaisit kesyttää härkä. Ei natsaa, ei jauheta, ei skeida, ei jaska. Kuulu korvaukset, bilet kaikki firma meille maksaa. Siinä samassa me tehdään myyn, ei sitä taksa. Niin huippuporukka, että aina tehdään jaksaa. Asiakkaat kunniaan, kaupat silti klousataan. Nyt hakkaa matkaa mittari, täält tulee myyntimestari. Sektori. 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 Kaikille, hei, I love you all. Pitäkää tänä hauskaa. Sektor alarm. Yeah. Diääneen.